Tervehdys ihmiset. Tervetuloa liittymään klubin jäseneksi tällä kanavalla. Kanavan jäsenyys on semmoinen YouTuben kuukausimaksullinen lisäominaisuus, että kun sä maksat tietyn summan kuukaudessa, niin sä saat käyttöön tällä kanavalla semmoisia lisäominaisuuksia, jotka ei ole kaikille käytettävissä. Liittymällä kanavan jäseneksi sä ensinnäkin tuet mun toimintaa täällä. Eli sä mahdollistat sen, että mä pystyn tulevaisuudessakin laittaa yhä enemmän aikaa tämän YouTube-kanavan ylläpitämiseen. Ja sen lisäksi sä saat siinä käyttöön semmosia ominaisuuksia, jotka ei ole kaikille käytettävissä. Esimerkiksi sä pääset meidän Discord-keskusteluryhmään, saat kanavan emojit käyttöön livestriimeissä ja pystyt katsomaan ylimääräisiä videoita. Kanavan jäsenyyksiä on eri hintaisia, eri tasoisia, ja se, että mitä niihin milloinkin sisältyy, saattaa pikkasen vaihdella, joten tarkasta tämänhetkiset ajankohtaiset tiedot liittymissivulta. Discord-ryhmästä mä haluan sanoa sen verran jo tässä, että se ei ole Sametti-fanikerho, vaan se on aikuisille suunnattu tämän kanavan aihealueisiin liittyvä asiakeskusteluryhmä. Liity kanavan jäseneksi, liity painikkeen kautta. Nähdään klubissa!